Heippa kaikille. Kiitos, että saan olla täällä. Kertokaa kaikki lapset oma nimi, kun mä lasken kolme, niin huutakaa jokainen oma nimi. 1, 2, 3. Hyvä! Kiva tutustua. Tereki huusi. Eli mulla on tämmönen tarina tässä alkuun. Ja aletaan mennä vaikka sitä ihan heti. Eli mä kerron tarinan kahdesta tytöstä, jotka saavat anteeksi. Kuunnelkaapa ihan tarkasti. Olipa kerran kaksi ihan tavallista tyttöä. Toisen nimi on Sofia ja toisen nimi on Kerttu. Tytöt ovat 9-vuotiaita. Onko täällä 9-vuotiaita lapsia kukaan? Onko 8-vuotiaita? Joo, löytyy. Tytöt rakastavat leikkiä yhdessä ja he keksivät aina kaikenlaista kivaa tekemistä. Kaikkein hauskinta puuhaa tyttöjen mielestä on leikkiä keppihevosilla. Tykkääkö täällä lapset leikkiä keppihevosilla? Siellä. Tykkääkö joku leikkiä leekoilla? No entäs tykkääkö joku karkeista? Joo! Aina kun Sofia ja Kerttu haluaa karkkeja, ei haittaa, antakaa vaikka pojalle se. Aina kun Sofian ja Kertun tekee mieli karkkeja, tytöt menevät herttätädin kauppaan. Kaupassa herttätäti asettelee tavaroita paikoilleen, hinnoittelee palloja, porkkanoita. Siellä on monenlaista porkkanaa. Kurpitsakin saa hinnan. Ja karkkeja. No, herttätäkin tekee kaikkea, mitä kaupassa nyt yleensä tehdään. Mutta arvatkaapa mitä. Tällä kertaa tytöt tekevät kurjan tempun. Nimittäin salakavalasti kiltin herttätädin huomion ollessa muualla tytöt nappaavat karkkipussit mukaansa, eivätkä maksa niistä mitään. Herttätätiparka ei huomaa mitään ja tytöt pääsevät livahtamaan kaupasta ulos makosia napostelemaan. Mutta vaikka karkkien piti maistua hyviltä, yhtäkkiä Sofia ja Kerttu eivät pystykään syödä niitä. Paha olo kalvaa sydäntä. Molempien sydämet painavat ainakin 100 kiloa ja olo tuntuu syylliseltä. Tytöt tekivät väärin. Silloin kun tekee väärin, sydämen tulee kamalan kurja. Tytöt haluavat pahasta olostaan eroon. Kuka voisi auttaa meitä? Tietääkö kukaan? Kuka voi auttaa, kun haluaa pahasta olosta eroon? Onko ketään, kuka voisi antaa synnyn? Joo, rukoilta. Ketä me rukoiltaisiin? Joo, Jeesus. Jeesukselta me voidaan pyytää apua. Huudetaanpa yhteen ääneen monta kertaa peräkan. Jeesus! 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 Jeesus tulee! Jeesus pelastaa! Tapahtuisikohan semmoinen ihme, että tämä mikrofoni rupeisi kuulua? Jos ei, niin ei se mitään haittaa. Nämä on mulle tuttuja tyttöjä nämä. Te vissiin täällä kutsuitte mua. Te siis varastitte karkkia ja teille sitten tuli siitä ikävä olla. No, mitä te ajattelisitte, että pitäisi tehdä tätä asiaa? Eli siis tytöt olivat varastaneet karkkia ja heille tuli sitten siitä paha mieli. Ja nyt sitten kun yhdessä mietittiin, että mitä asialla voitaisiin tehdä, niin he
sanovat, että haluaisivat pyytää anteeksi tätä asiaa. No. No niin. Teillä näyttää olevan tuommoinen raskas taakka kannettavana tästä asiasta, niin te voitte saman tien antaa sen mulle. Kiitos. Ja tää homma on nyt tällä sovitettu mun kanssa. Mutta, olisiko vielä joku, jonka kanssa te haluaisitte tämän asian sopia? No niin, me voidaan vaikka yhdessä mennä sopimaan tää asia herttätärin kanssa. Hei, hei! No, hei! Minä laskin, että minulla kyllä oli 7 karkkipussia, ja nyt on vain 5 karkkipussia. Mitä on tapahtunut 2 karkkipussille? Hei, tytöt! Mitäs te olette noin apeina? Me varastettiin ne 2 karkkipussia, ja meillä on paha olla, mitä anteeksi. No, oi harmi, että varastitte, mutta hienoa, että tulitte pyytää anteeksi. Miten te uskoisitte tulla pyytää anteeksi? Jeesus auttoi. Onko Jeesus täällä teidän kanssa? Jeesus, sä tulit mun kauppaan kanssa! Aivan mahtavaa! Tätä pitää juhlia! Mennään takahuoneeseen, sieltä löytyy lisää herkkuja! Tulkaa mukaan kaikki! Aplodit näitä. Kunnit lähtee! Terveen syvyksiin synnit menee. Eli tästä tarinasta me opittiin, että jos joskus käy niin, että me tehdään jotain väärin, niin me voidaan aina mennä Jeesuksen luokse ja pyytää meidän väärin tekoja anteeksi. Ja hän tahtoo antaa meille anteeksi. Roomalaiskirje 3:23 sanoo näin. Sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen arvostaan sen lunastuksen kautta, joka Kristuksessa Jeesuksessa on. Ja Johannes 3:16. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Me ollaan kaikki tehty syntiä Jumalaa vastaan ja me kaikki tarvitaan pelastajaa. Ja jos me ei löydetä pelastajaa, niin me ollaan oikeastaan pulassa kaikki. Mutta hyvä uutinen on se, että Jeesus on tänä päivänäkin löydettävissä. Ja hän tahtoo pelastaa meidät ja antaa meidän synnit anteeksi. Mutta mä mietin, että kuinka me saadaan ne synnit oikein anteeksi. Auttaako siihen saippuavesi ja semmoinen pesusieni? Auttaako, jos mä puristan oikein kamalasti sitä saippua ja laitan siihen pesusieneen sen ja oikein kovasti pesen tästä sydämen kohdalta? Mitäs lapset luulette, auttaako? Ei, tai auttaa. Mikä auttaa? Jeesuksen puoleen kääntäminen, totta. Ja sitten mä mietin vielä sellaista, että pitääkö kun Jeesukselle juttelee, niin pitääkö hänelle puhua jotenkin erityisellä tavalla? Esimerkiksi tosi korkealta tälle. Tai tosi matalalta näin. Tai tosi hitaasti. Katosi nopeasti. Toi kovaa! Kokeilkaapas lapset! Sanokaa, anna Jeesus anteeksi! Sanokaa, tosi korkealta! Anna Jeesus anteeksi! Tai sitten, anna Jeesus anteeksi! Tai, anna Jeesus anteeksi! Hyvä! Sitten kokeillaan vaihtaa. Jeesus antaa anteeksi. Kokeillaan supernopeasti. Jeesus antaa anteeksi! Jeesus antaa anteeksi! Hiljaa. Jeesus antaa anteeksi. Tosi kovaa. Jeesus antaa anteeksi! Hyvä! Mutta yksi kysymys vielä. Pitääkö olla jossain tietynlaisessa asennossa? Nouskaapa kaikki lapset ylös. Pitääkö nostaa käsi ylös? Kokeilkaapa, osaatteko nostaa kädet ylös? Joo. Entä yksi jalka ylös? Toinen jalka ylös? Näyttäkääpä joku oma asento. Missä asennossa voisi yrittää rukoilla? Hyvä. Joo, istukaa vaan alas. Eli varmasti on käynyt jo selville, että Jeesukselle voi puhua ihan tavallisesti
niin kuin me puhutaan kelle tahansa ihmiselle. Ei tarvitse tehdä mitään kommervenkejä. Mutta tiedättekö, mikä mun mielestä on parasta siinä, kun saa synnit anteeksi Jeesukselta? Kuunnelkaapa lapset vielä tarkkaan. Se on se, kun saa henkilökohtaisen suhteen Jeesukseen. Jumalan voi tuntea. Kuunnelkaapa vielä tarkkaan. Henkilökohtainen suhde tarkoittaa sitä, että sä voit tuntea Jumalan. Henkilökohtainen suhde Jeesukseen tarkoittaa sitä, että sä kuulet hänen äänensä. Sä voit kuulla sen äänen Jumalan sanasta lukemalla, mutta myös sydämen tasolla. Ja henkilökohtainen suhde tarkoittaa sitä, että sä voit elää Jeesuksen kanssa. Seurata häntä, hän ohjaa ja johdattaa sua. Ja se on parasta mun mielestä tässä elämässä, että saa elää Jeesuksen kanssa. Ja nyt aikuisena yksi juttu. Mulla oli semmoinen mielessä, että jos jollakin aikuisella täällä on semmoinen olo, että sydämessä on tavallaan kalvaa semmoinen tyhjä aukko tai tunne, niin meillä monesti aikuiset lähdetään täyttää sitä taloilla tai parisuhteilla tai uusilla harrastuksilla, mutta mä haluaisin tänään haastaa sua huomaamaan, että se tyhjä tunne onkin Jumalan puhetta sulla. Hän vetää sua puoleensa. Hän tahtoo olla sun kanssa henkilökohtaisessa suhteessa. Ja myös me uskovat voidaan joskus kokea semmoista tyhjötä. Ja se on semmoinen merkki, että hän haluaa uudistaa sua ja olla yhteydessä, syvemmässä yhteydessä kuin tähän asti. Ja mä lopetan nyt tämmöiseen Raamatun paikkaan, kun apostolin teot 2.21. Jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Aamen.